nyt ollaan myös terapeutilla. Okei, mitäs sieltä ajatte tehdä? No, veikkaan, että tulee ainakin tehtäviä. Tehtäviä, wow. Minkälaisia ne on ollut? No ainakin nyt helppoa. Ai ne ei ole teille vaikeita ollenkaan. Näin. Okei, no mitäs toi Rexbox on mieltä? No ihan ok. Okei. Jännittääks teitä? Ei ole. Onks tää kyyti aika tasasta vai liian nopea? Todella nopea kyllä. Todella nopea. Okei. No niin. No mut jatketaan taas lupaamista. Sitten teidän päivästä. Moikka. Moikka. No niin, menettekö te mihin suuntaan täältä? No tonne. Ahaa, okei. Eli tänne me suunnataan. Selvä. Ei kun menoksi. Mitä te ihmettelette Rexin kanssa? No, täällä on liiketunniste. Tuolla on liiketunniste. Ja äsken nähtiin mun siihen sitten joku punainen valo. Teidän pitää olla hyvin varovaisia liikkeissä. Mitä te tarvitte teidän liikkeisiin nyt? No ainakin hiipii. Hiipymistä. Entäs muuta? No, hiljaa. Hiljaisuutta. Ja oisko nokkeluutta? Joo. Täytyy kyllä aika nokkela parivaljakko. Mä tulin taas kuvaamaan videoa tänne tästä kalenterista tai tällaisesta päiväkirjasta, jossa täällä lukko. Muron videolla se näkyy vähän se. Ja mulla on siihen avain tähän tässä. Täällä on kyllä teksti jo kirjoitettu valmiiksi. Näin. Ja sitten sulle näin. Ja me saadaan tää auki. Siis onks toi Rexboxin ja sun on yhteinen vihko? Joo. Okei. Ja täällä on syntymäaika nimessä sitten. Nämä asiat, joita me kirjoiteltiin. Mitäs ne asiat on? Niitä on mun ihastuksia. Mitä lukee tässä? Mitä se Rexbox sanoo sun ihastuksista? No. Ihan ok, nähnyt pari kertaa kyllä. No niin. Sä voit laittaa sen. Näin ja sit siitä saa nämä. Aiotteko te sinne kirjoitella teidän kaikkia salaisia tehtäviäkin? Joo. Okei. Ja näin. Ja niitä on 2 vara-avainta, jos toinen hukkuu, niin on toinen. Niin. Mistä sä löysit ton? Kaupasta, kun mä olisin halunnut, mä ennen kauppaa, kun mentiin kauppaan, niin sitä ennen mä halusin tällaisen päiväkirjan. Niin siinä me sattumaan löydettiin tää, mutta hintaa, se ei, niin me ei löydetty sitä hyllyä, missä on se hinta. Mutta sitten me löydettiin se hylly, niin me katsottiin, niin tää oli 3 euroa. 3 euroa vaan? Joo. Ja siinä ostettiin kans äitille hiusväri. Aikamoinen seikkailu sulla on ollut tänään Rexboxin kanssa. Ja kans tällä kiva naama. No niin. Aika hieno. Korvat saa alas. No mutta alat sä nyt iltapuuhia pesuille Rexboxin kanssa? Joo, ja 2 minuuttia meni murais, meni 1 minuutti. Oho.
No. No niin, mutta toivotat sä hyvää yötä sun Hyvää yötä. seuraajille. Rexboxin kanssa ja palaatte huomenna asiaan. Joo, ja se olisi heippa!